Ja jälleen kerran, tässä olisi meidän uutiset. Eikä tosiaan tänään on vain luvassa tätä Annen kanssa treenaamista, joten eiköhän lähdetä katsomaan, että mitä se tarkoittaa ja miten se käytännössä katsoen menee. Ja pahoittelut, toi ruska tulee olemaan varmaan koko videon ajan leikkimässä tuolla taustalla ja pitämässä meteliä. Tervetuloa uuden jakson pariin SSOta. Eli tosiaan Annen kanssa tänään treenaillaan ja toisin kuin luulin, niin me ei treenatakaan jollakin tallella, vaan mennään stevelle. Joten. Mä tsekkaan, otaks mä jonkun toisen hepan ja jatketaan sitten stevellä. Alright, täällähän sitten ollaankin. Eli tosiaan tää alkaa täältä steveltä, steven vieressä olevalta paddokilta. Onhan se toi? On. Kyllä se toi. On se toi, joo. Ja tässä pitää, ennen kuin sä saat tän tehtävän, sun pitää olla tarinassa niin pitkällä, että sä oot tavannut ton Beatrixin. Eli se on se kääpiö kautta mikä onkaan olento, joka on ton Fort Marian niin sen kirjastossa. Eli sun pitää olla tavannut se ja voittanut sen luottamuksen, niin sit sä saat tämän tehtävän. Ja sun pitää tietysti olla Star Rideri. Mut yes. Nyt mä teen tämmösen. Niin mä näen sitten vaan niin tämän. Mä tykkään, että konkku on tuolla pitämässä hauskaa silleen jippii! Okei, Cayanne pippuri siinä. Okay, Lynn, what a nice surprise. I'm having one of those days where it feels weird to be outside. After all that time surrounded by pink every color I see it all. Mä en osannut lukea. After all that time surrounded by pink, every color I see it is almost overwhelming. Tuossa pitäisi olla pilkku, jolloin tietää, että se pitää tavoittaa. Mutta ok, asia selvä. On the bright side, not being able to ride Concord means that I've learned a lot about riding and training different horses. So when Mark from Jorvik Stables asked me to help him with young horse, I jumped at the chance. This is Cayanne. She's young, green and skittish. Hevoskielellä vihreä tarkoittaa, että se on kokematon. Että se ei ole tehnyt mitään. Niin se mun pitää tässä, että kun kaikki ei ymmärrä välttämättä kieltä, niin eli se on just se nuori, kokematon ja sitten se on skittish, eli se on vähän arvaamaton. There's not a bad bone in her, but she freaks out if so much as a leaf drops from a tree. She just needs some more experience, so I've been training her in some new environments. Concord isn't really helping though. She's not the best influence on the Cayanne's temperament. You can blame Tinkan for that. He's been playing a lot of peekaboo with her lately, so she's in a playful spirit. Hey, you don't happen to have some extra time on your hand? I'm trying to get Cayanne used to being around different people and horses. Plus, it would be cool to hang out and do this together. Olis kyllä itse asiassa, Anne. Ja mä otin Game Masterin justiinsa sen takia, että Game Master on tämmönen kokenut kouluratsu, joten kyllä. I'm happy to be back in the saddle, even though it's not my own or my own horse. I was just starting to prepare for today's ride when I realized I forgot my groom kit back in the stables. I tried leaving Cayanne alone yesterday, but she jumped out of the paddock almost immediately. Could you go and fetch my kit for me while I keep her company?
It should be somewhere in Steve's barn in red bucket. Okei, punainen ämpäri. Selvä. Eli tuolla. There they are. Thank you. Part of Cayanne's training is to make sure she's comfortable with being handled by different people. Could you help me by brushing her? Totta kai. Tää hyppäsi ite. Okei, mä olin jo ite painamassa, mut ok. Anteeksi, tulen sun takaa. Meni ohitte. Any grooming. Okei. Hyvä tyttö. Hienosti. Good girl, Cayanne. Do you want to pick Cayanne's hoof together? If you take one off the front, I can do the rest. Wow, tasapuolinen työjako. Niin siinä on 4 jalkaa ja sä haluat, että mä otan yhden edestä. Ok, käy. Olisin voinut ottaa 2. Olisin, kiitos. Älä pure. You know, this is a big improvement from when I started working with her last week. Ai se on vasta viikon ollut sulla, wow. Something about you presence calms her. Your presence calms her. Mulla on henkilökohtaisesti tommonen niinkun ote eläimiin yleensäkin. Et suurin osa eläimistä, kun mä oon niiden kanssa, niin ne muuttuu rauhallisemmiksi, vaikka ne olis muiden kanssa semmosia tosi arvaamattomia näin, niin mun kanssa ne on yleensä tuppa olemaan rauhallisia. Oli kyse hevosista, lehmistä tai mistä tahansa, niin mulla oli jotenkin semmonen ote. Mua kehuttiin koululla siitä, kun pystyin käsittelemään erilaisia eläimiä ilman mitään pelkoa ja niin ne eläimetkään ei sitten pelännyt minua. You have to be mounted. No olisit voinut sanoa, että voisitko nousta hevosesi selkään. Ei sitten. It looks like Game Master is a lot more calming than Concorde is at present. Let's try going for a ride. Cayanne isn't ridden much, and she's very bound to other horses. If you ride in front of me, I can get some help to set the right gait and encourage her to move in the direction I ask for. Eli possujunaan mennään. There's a risk I might steer Cayanne into your horse's rear and as an emergency brake if needed. Joo, sekin pitää olla se turvapylly siinä, että voi siihen ajaa itseensä, jos hevonen meinaa mennä liian kovaa. Just make sure not to ride too fast and we'll be fine. Oh, and don't mind Concorde, she's refused to stop her playtime for anything. Okei. Okay. Mennään raviin. Ei mennä raviin. Tää on itse asiassa aika kivaa. Takkua. Mun pitää aina muistaa katsoa näitä niinku thumbnail-mahdollisuuksia, koska niitä on harvemmin. Okei, eiköhän siinä. You can ride a little faster. Okei, little. Tuppa sieltä, Cayanne. Okei, mennään käyntiä. Käynti is fine. What about ravi? Ei käynti. Concorde vaan pukittelee tuolla silleen, minulla on kivaa! Wuhuu! Okei. Ei sä halua mennä käyntiin. No mutta jos se on vihreä ja silloin vasta vähän aikaa ratsastettu, niin käynti on kyllä itse asiassa se askellainen, mitä pitäisikin mennä.
vähän ravia, mutta niinku ei ihan järkyttävästi. Näyttää aika kivalta. Kiva heppa. Well done, Cayanne. Mä oon aina tuttunut Caitlin. Well done, Cayanne. She really seems to like your horse. Alright, we're ready to ride the faster pace. Whenever you're ready. Meidän oli pitänyt mennä käyntiin vaan. Okay. Faster. Ei sitten. Mä en myöskään ole varma, että onks toi... Oho, anteeksi. Onks toi klubilainen? On se kai. Sulla on, siis Cayanne on vähän nopeampi. Pitää itse pysytään vähän enemmän vauhdissa. Ja mä arvasin myöskin, että Annen kanssa päästään sitten tekemään tämmöistä vähän kouluratsastuksen tyylistä. Ei niinku kouluratsastusta, mutta kouluratsastuksen tyylistä. Tämä on itse asiassa aika rentouttavaa. Ai vitsi, kun tavallaan kaipaa niinku noita tunteja. Mutta sitten, en mä tiedä. Mä jotenkin koin jossakin kohtaa ainakin, tai siis mä koin sitä vieläkin, että itse ratsastus ei ole se, mitä mä kaipaan. Mä kaipaan hevosen kanssa yhdessäoloa ja niinku sitä tekemistä hevosen kanssa niinku maasta käsin. Mutta itse ratsastamista en mä kaipaa niin paljon. This is some major progress. Thank you, Caitlin. That's enough for today. It might feel counterintuitive to end when things are going so well, but it's important not to overwhelm a youngster. Let's sit down for a classic European snack break. We can ride the horses over the pasture and let them out there first. You lead the way. Okay. Tulkaas. Tänne suuntaan mennään. Varokaa muita heppoja. Pastor. Joo, anteeksi, me mennään nyt tätä myyntihevosten luota. Mä en osaa suunnistaa. Tuonne laitumelle, kun ne haluaa. Joo, tonne. Eiku tonne. Okay. Anteeksi kaikki, me tullaan läpitte. Youngsteri here. Okei, tonne. Niin siellä, missä on niitä muitakin. Joo. Mä ajattelin jotain näitä pienempiä. Mutta tää käy. Here we are. Wait a moment, I'm going to let the horses in here. Mä haluan mennä kattoo. It is so cute. Et Concorde on Cayannen kanssa. So cute. Se on silleen, kyllä, minä näytän. Minä olen täällä ollut vähän aikaa pidempään kuin sinä. Okei. I always bring extra snack and drinks with me when I'm on a ride. What do you prefer? Hot cocoa, maybe soda? If you want to, you can leave K-Master in the pasture with Cayanne and Concorde. Come back here when you're ready. Okay. Itse asiassa joo. Nyt kun mietitään asiaa, niin kyllä. Voisin jättää. Niin, säkin pääset hetkeksi aikaa. En mä olekaan pistänyt hevosta niinku tarhaan tässä pelissä. This is interesting. Okei. Mulla ei oo sulle
Joo. Ei oo riimuu, mutta pidä hauskaa. I will be back. It's nice to be riding again, but I really miss my dress-out saddle. My legs are too long for me to get a good seat in a Cayanne saddle. Mulla olisi kyllä sulle koulusatula, jos sä haluat. This has been great, Caitlin. I know I've been a bit vacant since my return, but I think with some time we'll be thick as thieves. I have a question for you. What do you think your purpose is here on Jorvik? Just here. Tää oli se alkuperäinen. Että me tultiin vaan lomalle tänne. Niin, mikä mun tarkoitus on täällä? No tällä hetkellä musta tuntuu, että meidän tarkoitus on, että pelastaa saari pimeän voimilta. Musta tuntuu, että se on mun tarkoitus. You inspire me, you know that, right? You rode into Pandoria and risked everything to rescue me. That's beyond admirable. I've been readjusting a regular life since Pandoria. People staring at me was the hardest thing to get used to. Modeling and being in front of the camera is one thing, but being looked at as an oddity is another experience entirely. My friend Derek helped me to come to terms with it, actually. I never used to smile in photos, but lately we've been doing some shoots and I don't know, this big goofy grin appears on my face. When I look at the photos, I see a version of myself I am comfortable with. Still, the whole experience changed me. I'm the first person to admit that I wasn't the most cordial to people, but being a part of Soul Riders, a greater cause to save Jorvik, it's humbled me. Aww. Elizabeth said something to me once. The sun can warm or sun can burn. The decision is what kind of sun I want to be. Well, Caitlin, today has helped me make up my mind. I don't want to burn anymore. I only want to bring warmth. Aw, that's great. Hei Cayanne. Hei Game Master. Sä saat sun varusteet takaisin. Kiitos. Thanks for spending time with me today. Today has been a good day. I'm really happy with Cayanne's progress, with thanks to you. Maybe we can keep up with the winning concept and meet again tomorrow. Ja siis totta kai käy. We can go on a hack together if you bring calm and safe Horus. Game Master has been excellent candidate so far. I'll be waiting for you. Okei. Elikkä tää jatkuu huomenna. Mutta koska mulla on jo lauantaille video, niin missä mä pystyn nukkumaan? Hetkinen pieninen. Okei. Mä nyt lukasin vähän sen enemmän näitä uutisia tässä samalla, kun kävin nukkumassa. Niin sanotusti nukkumassa. Niin tämän tehtävän olisi pitänyt tulla ennen kuin pääsee sinne... ennen kuin siltä, että sä voitat luottamuksen. Ja sit sen jälkeen sä pääset, tai niin sitten sä teet tätä tehtävää. Ja sit sen jälkeen sä menet sinne kirjastoon. Et siinä järkässä. Tää menee vähän eri järkässä nyt tässä sitten itselläni, koska me ollaan tehty kaikkea muuta tässä välissä. Hi Caitlin, are you ready for today's adventure? I've been eager to get up in the saddle again after yesterday. I was thinking maybe we could ride together to the village. What do you think about that, Concorde? Oh, she's off playing again.
Missä se on? Mä en näe sitä tästä. We could spend all day looking for her. She should at least be in the pasture, and there are other horses here. She won't feel lonely if we ride off. Let's head to the Silvergate village. There will be a lot of distractions for Cayanne, but with your safe horse coming along, she will have a really good influence to help keep her on the right track. Just let me tack up and we'll be ready to go. Okay. All done. Ready to ride out? There's a little trail through the village we can ride on. I figure Marley's farm might be a good destination as a start. You ride and I'll follow. Remember, you need to mind your speed so we can keep up. Okay. Tuuks sä? Tää on hauskaa, mutta sitten kun pitää odottella, niin mä en ole oikein odotteleva ihminen. Oh. Wait for us, Caitlin. Mä myös menin vähän väärään suuntaan, kun mä yritin lukea. lukea tota viestiä, minkä mä sain. Tonne. Sä voisit myös sanoa, jos sä meidät laukata. Raataanko me vai mitä me tehdään? Kun yritän nyt niinku katsoa sua enemmän, että missä askeleissa sä meet. Kuin et mihin mä oon menossa. Otan monta vaihtoehtoja. Että voi sitten päättää itse, että minkä ottaa sitten thumbnailiksi. Mun mielestä on parempi, että on niinku paljon niitä vaihtoehtoja, kuin että yrittää sitten, että no tää on nyt ainut kuva, minkä mä otin. Piip, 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 piip. Sitten se voit mennä kovempaa. Wait for us, Caitlin! Eiku Ei se ollutkaan. Noniin, Concorde. Annen ilme on sellainen wow. Concorde! Concorde, you little menace. How did you get out here? I'm fine. I'll get small price if anything. If you go find Cayanne, I'll have a chat with Concorde about this. Just wait until I can get the hold on Tinkan and tell him not to teach her to play dangerous games. Joo, mä lähden hakemaan Cayanne. Nyt pääsee menee kovaa. I know Cayanne went this way. Hop. I can see hoofprints here. Eiku tosta. Hämäs toi. Looks like horse tore the grass here. Wonder if she went towards the hollow woods. Ehkä. No siltä näyttää. Okay. There's Cayanne. She seems to be okay. Cayanne is easily startled. I'd better catch her before she wanders off and injures herself. Okay. Onks tää green light, red light, green light? Mietit, pystykö mitään... Noniin. Joo, tää on red light, green light. Okei. Okay.
Tää on tuttua. Voi tulla. Voi tulla. Ei saa mennä. Voi tulla. Voi tulla. Voi tulla. No se oli helppo. You did it, the horse is calm. Niin. Snort. Cayanne seems to be happy to see Game Master. She might follow Game Master all the way back to Anne. Game Master sille, minä tulin. Okei. Tule Cayanne. No niin, hyvä. Se seuraat ihan kunnolla. Joo, se seuraat ihan täyttä laukkaakin. Hyvä, ei tarvitse hidastella. Oh, thank Aideen, she's alright. I hope you're not shaken by this little teeter, Caitlin. I spoke with Concord while you were gone. I was a bit shaken up and she felt really bad about the entire thing. I think it's safe to say she'll only play peekaboo with Tinkan from here on out. Ehkä parempi. Okei, naurahtaa vähän. Oh, Concord. Who would stay upset on the face like that? You're just a baby after all. Just a baby. I'm just a baby. Well, I didn't count on this improvident date with the crown today, but there's no better training for a horse than letting them experience tricky situations. Cayanne seems to be unharmed. You never know what trouble a horse on the run might get themselves into. That's enough adventure for one day. Let's go back to the paddock before we get into any more trouble. Tää pitäisi päättää oikeastaan kuule Anne ihan hyvään tilanteeseen, eli... nyt me saadaan mennä ihan mitä reittiä alla. Okei. Sitten mennään täältä. Tintantantantallalle. Mennään pois tuolta noin ja katsotaan vähän lehmiä tässä matkalla. Tässä on ehkä kivaa kokemusta. Mä tykkään, että mä laukkaan ja sä kävelet. Oh, niin tuonne. Mä luulin, että niinku paddock. But I guess not. Okei. Pois. Nyt minä haluan katsella vain tätä. Things didn't go as planned, but but it can be that way when training youngsters. At least we could pick right up and keep going. I really think it's important to get back on the horse as soon as possible after a fall, as long as you don't have any major injuries, of course. Luckily, you were there to help me. Look at Concord, she seems so happy now. Aww. I wonder if I'll ever recognize my Concord in the mischievous soul once she's all grown up. We'll have a connection regardless. We're soul riders and we're soul rider and a guardian horse after all, but part of me might always miss my old companion. Anyway, here we are. Today didn't go as planned, but overall Cayanne's training has been rewarding. She's been gaining a lot of confidence under a rider due to the presence of other horses, and I'm regaining my confidence in working with horses and people too. Real talk, Caitlin, what did you think of my training methods? I would have done the same. It's nice to know we're thinking similarly. It seems so for strong sisterhood and even strong friendship. It makes for a strong sisterhood and even stronger friendship. Would you say? Our time with Cayanne is coming to a close. Mark should be here any minute to check in on her. Right on cue. Cayanne, look who's here!
Hey Mark, you're just in time. We're wrapping up our training session. Good day to you all. Cayanne, is that really you? She has a twinkle in her eye and spring in her step. You must have worked a miracle. She's a fast learner. We had some setbacks, but she's a lot more confident than when we were started. I'm sure you and Caitlin did an excellent job getting Cayanne out of her cell. So, is she ready to head home? Yep, she's all set. We didn't get a chance to train her over poles, so keep that in mind. Not to worry, I'll give her a little break before starting her on the poles. I'm sure Herman will let me borrow the paddock when the time comes. That is, if I can find him. Alright! Tosiaan tää tehtävä sijoittuu ennen kuin me löydettiin Hermanni. Tai niin käytiin hakemaan Hermanni kotiin. Totta. Good luck. See you later, Cayanne. It's been nice riding with you. I gotta run and give my good friend Tarek Moppe a visit. Doodaloo. Ai kun Moppe on vedellään täällä. Ei se kaipaa ystävää. That Mark Swerve is a funny guy. I heard that he's friends with Herman's brother. Isn't that cool? Well, I have to head back to York City and have dinner with my grandparents. Mom and I visit them once a week. It's kind of tradition. Oi, mä saan ihanan satulahovan. It's been nice to hang out without having to save the world at the same time. We should do it again. Oh, one more thing. My mom has an Austrian brand and she sometimes gives me a sample pieces. I want you to have this one. Ciao. Se vaan heittää tän mulle silleen, tossa, ole hyvä. Oi vitsi, tää on oi herran tähden, tää on nätti. Oi jumala, oh my god, toi on upea. Tuo on muuten sama brändi kuin tuolla Annella on tossa takissa. Elikkä sekin on sitä brändiä. Nice. Mut joo, siinä oli tää tehtävä tällä kertaa. Ja tuolla sanottiin, että seuraava story questi tulee olemaan toukokuussa. Elikkä ensi kuu mennään vielä ilman ja toukokuussa tulee olemaan sitten story questia. Mä pahoin pelkään, että se tulee olemaan just silloin, kun mä oon Japanissa. Koska mä voin tässä kohtaa jo varmaksi sanoa, että ei pystykään tuosta katsoa. Mä menisin katsoa koneelta, mutta se on väärä ruutu. Eli 10. päivä toukokuuta, 11. päivän torstai. 11. päivä toukokuuta ei tule siitä päivityksestä SSO-videota, vaan se tulee olemaan sitten seuraavalla viikolla. Et mä teen seuraavalla viikolla niin edellisviikon päivityksestä teen postauksen, ja jos mahtuu, niin sen viikon päivitys siihen samaan. Jos ei, niin se tulee sitten sen viikon lauantaina. Mutta ihan vaan sen takia, että mä oon tosiaan Japanissa, mulla ei ole mitään kalustoa, millä kuvata siellä niin kuin pelejä. Et sieltä tulee vlogeja sitten, jotka tulee sitten ympäri kesää. Tulee niitä vlogeja aina lauantaisin. Mutta niin kuin aina konijuttujen ohessa. Mutta kuitenkin silloin tulee kyllä SSO-video, mutta se on semmonen video, joka on kuvattu jo aikaisemmin, että mun pitäisi itse asiassa suunnitella kohta, että kuvaisin sen, että se olisi valmiina julkaistavaksi sitten silloin. Koska normaalisti mä SSO-videot kuvaan tälleen keskiviikkona, ja torstaina tulee puolelta päivää sitten julki tämä. Mut joo, se on sitten se suunnitelma silleen, eli silloin ei tule olemaan, mutta mä kyllä muistan siitä, että tämä ei ole se päivitysvideo, mitä te odotatte. Elikkä, mut siis se kuitenkin, että mä pahoin pelkään, että silloin tulee tarinaa. Se on 10. päivä. Jos ne toukokuussa meinaa julkaista, niin mikäs olisi parempaa kuin ensimmäinen keskiviikko toukokuusta? Tai oikeastaan toinen keskiviikko. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Mut jes, me kuitenkin nähdään ensi viikolla SSO-parissa.
Ja nyt lauantaina, jos te olette tulossa Tampere-kupliiseen, niin mua saattaa näkyä siellä. Mä oon nimittäin menossa sinne. Jos olette tulossa itse Tampere-kupliiseen, niin seurailkaa mun Instastoreja. Linkkiä mun somekanaviin löytyy descriptionista. Niin sieltä saattaa sitten nähdä, että mitä mä puuhailen, koska mä yritän päivitellä sitä Instastoreja paljon paremmin kuin mitään muuta. Ja mulla on AV-kilpailussa on finaalissa videoita. Eli jos satutte olemaan paikan päällä, niin kannattaa käydä sielläkin tsekkaamassa, jos tuntuu, että haluatte käyttää muutaman, olikohan tunnin tai pari, niin sitten siihen videoiden katseluun. Ja kyllä sieltä tulee vlogia, että se tulee sitten ensi viikolla julki siitä lauantai-päivästä. Mutta nyt lauantaina tulee kuitenkin Genshinia pitkästä aikaa. Mä editoin vihdoin viimein mun Genshin pätkiä, mitä mä oon tallentanut meidän pelailuista joulukuulta. Niin tulee pikkasen vanhaa pätkää, mutta eipä voi mitään. Se on kuitenkin hauskaa pätkää ja mulla on nyt 3 Genshin-videota on jo tehty. Niin sitten saadaan nähdä Genshinia tulevaisuudessa vähän enemmän. Ehkä myös muidenkin kuin Taliensen kanssa. Mutta jes, ei muuta kuin me nähdään tosiaan ensi viikolla SSO parissa lisää. Niin se olisi sitten morjesta!